Hyvää päivää ihmiset, se on Nikke täällä ja tänään pelataan kuulkaa tätä Undertalea. Mä itse on katsoa pitkään, kun on kauhean hype ollut netissä, ei ole tähän asti oikein kiinnostunut, mutta nyt kun mä rupesin vähän katsomaan hommaa, niin tää vaikutti ihan mielenkiintoiselta peliltä ja no, mä päätin pelataan vähän. Aha, howdy. I'm Flavy. Flavy to Flavor. You're new to the underground, aren't you? No kyllä vaan, mä vaan on, että en mä täällä ole pahemmin ollut ennen. Kauhiako on ollut? Pieni hetki. Noin. Golly, you must be so confused. Someone ought to teach you how things work around here. Siis mulla on paha fiilis tästä. Okei, eli mä liikutan sydäntä. Okei. Love. Okei. Rakkautta. Asia selvi. No totta kai mä haluan rakkautta siis. Tuo oli tyhmä kysymys jo. No, hei. Hetkinen. Vikkasko se mulle silmää? Haluaako se mut sänkyy? Hyvin kauhia, en mä kasvien kanssa rupea. Friendliness please. Joo. Minä en niitä ota muuta. Bullets, jaa. Ehkä tiedän, mä olen saattanut katsoa pienen pätkän Undertalea. Älä tapa. Oh. Mä en tykkää kukista enää. Okei. Aha. Okei. Minkä vitun takia sulla on hyljäys siellä rinnassa? Oikeesti? Tuo näyttää vähän sen toi kuvio Hyliansiltiltä. Okei, Toriel. Caretaker of the Ruins. No, en mä tiedä kannattaako sitä romuja pitää kunnossa varsinaisesti, mutta okei. You are the first human to come here. Mä en oikein tykkää ajatuksesta, että mun pitää jotain vuotta seurata. Mutta no, se pelasti mut. Joten in my book she is okay. Okei. Elikkä ne on tallennuspisteitä. Pistetäänpä muistiin. Uusi kotini. Mutta mä haluan omaa kotiin. Okei, elikkä pistähän muistiin tuo. Joo. Ainakin yksi mitä mä nyt tässä kuuntelen, niin tää soundtrack on aivan huikean kuulonen. Siis mä tykkään tästä siinä mielessä jo. Mutta itse peli ei ole vielä ehtinyt sillä. Mä oon kuullut, että tässä on hyvä huumori ja loistava tarina. Ja jokaisen hahmon background-tarina on tehty niinku viimeistä myöten. Ja mä tykkään kyllä, että tässä on tää retrotyylinen. Okei. Okei.
No, olipa hyödyllinen, kun mä painoin sitä nappia. Ai voi. Mitäkään jos mä vedän tästä? Ah, okei. Okay. May attack me. No, tuo yleensä saa, että ne myös tuloo ja hyökkää. Okei. Okay. Kun olet taistelussa, aloita ystävällinen keskustelu. Joo, sä yrität puukottaa mua, mutta mitenkä sun päivä menee? Joo! Ja kyllä lapset, se on aina toiminut minulle. No ei. Viimeksi kun mä jotain rupesin tekemään noin, niin mies käydä huonosti. Joo. Kyllä, tykkään puhua nukeille. Hei, mä haluan puhua sen lisää, että sillä on mielenkiintoiset keskustelut, mutta ei. Ei. Mutta tää soundtrack. Aika loistava. Toinen puzzle. Pohdit, että pystynkö sen solvaamaan. Rockit. Okei. Tuo helkkari ilme. Hei, mä halusin oikeesti taistella, mutta sä tulit tielle. Anna mun taistella edes kerran. Häh? Läntinen huone on itähuoneen blueprintti. Okei. Aivan. Joo, mä olisin tajunnut kyllä tuon, mutta kun se nyt rupesi viemään mua automaattisesti, niin... Vaikea kysymys mulle. Okei. Asia selvä. Selvä. Mä en oikein tiedä mihin tää nyt johtaa, mutta mulla on paha fiilis tästä. Mitä ton piti opettaa mulle? Mä nyt en ihan tajunnut. Itsenäisyyttä, kävele yksi käytävä ihan yksin. Joo. Niillä on puhelimet täällä. Ajatellaan nyt ihan loogisesti. Ollaan maan alla. Puhelin.
Jos, niin no, voihan niillä olla tosi samalla sellainen puhelinmasto, joo. Mutta hetki, eikö sitten jos mä menen oikealle kohtaa tätä luolosta, mä pystyisin varmaan soittamaan tonne ylös, että hakekaa mut nyt helvettiin täältä. I see flaws already. I see flaws. No pitääkö mun ottaa tässä? Onko se oikeesti tosissaan, että mun pitää ottaa sitä yhtä? Mä en nyt tiedä, että pitääkö mun ottaa sitä yhtä. Vai ei, koska mä tiedän, että tässä on kuulemma useampi loppu. No niin. Tallennetaan. No niin. Compliment. Kokeillaan nyt vielä compliment. Toivottavasti tää ei auttaa. Joo, flushes deeply. Ai vittu. Tyhmä minä, mä lensin suoraan sellaisen. Compliment. Noniin. Ajaa, sieltä spawnas sitten yksi. Joo, mä menin liian lähelle. Compliment. Mä en tiedä, haluanko mä hyökätä tän kimppuun ollenkaan, niin... Come on, come on. Check. Voinko mä mersytä tämän? Ei, kun se haluaa yhä... Kokeillaan vielä kerran, jos se komplimentti jotain tekis. Koska se kuitenkin rupes plus deeply. Okei, lyödään. Haluanko mä en halua tappaa tätä. Laitetaan vähän heikompille. Noin. No mä varmaan pystyn nyt antaa sille sen mersyn. Kokeillaan. Spare. Eli mä en vissiin tappanut sitä. Hetken, mihinkä huoneeseen mun pitää mennä? No. Excuse me, human. I have some advice for you battling monster. No joo, kyllä mä annoin mersyä. Eli mä tapoin. Okei. Aha, hyökkäys taas. What? Nolla XP, joo. No joo. Vois vähän liikkuakin täältä, mä en tiedä oikein.
En mä rupea ottaa toista, en mä oo ilkiä. No kyllä vähän ajattelin, että vois, mutta... No niin, ja Act, Swimsuit, konsole. No, done. Done. Tätä mä vähän pelkäsinkin. Defense 0. This monster is too sensitive to fight. Ai. Mä vahingossa lensin siihen. Mersy. Spare. Käy äkkiä. Siis tää homma ei sujunut mulla yhtään. Sitä on oikeesti liian pitkä, kun mä oon pelannut mitään tällaisia pelejä. Tai... Mersy, Spare, Juvon, 0 XP, 0 Gold. Eli niin kauan kun mä annan niitten elää vissiin, mä en saa expa. Pudotetaan tästä. Ja sitten mennään tuosta. Noin. Easy peasy lemon squeezy. Okei, mun sielu pakeni, kun mä vahingossa otin väärä. Kumpaa mä voisin... Ai, butterscotch, onko se voisilmä? No jos puhutaan pullosta, niin kaneli. Kyllä kanelipullo on parasta. Mä saan vastattua edes. Okei. Aha. Hei frokkit. Noin tosta compliment. Noni. Hyökkäs ne. Compliment. Ei sieltä, tässä on vähän ehkä tää Earthbound-malainen tyyli, paitsi tätä kuitenkin aktiivisempi kuin se. Vedetään tää kolmas kerta sitten varmaan Mersy. Jos mä ymmärrän oikein, niin mä saan sillä expaa, koska mä haluaisin kuitenkin 0 XP ja 2 kultaa sain sentään. Edes jotain. Edes jotain. Jaha, ja tässä on tää. Okei, joo. Mä näen nyt. Nää lehtialueet on niitä, mihin ylhäällä. Compliment. Herkules. Ja... Anteeksi, rupesin miettimään vaan tässä. Mä vähän vielä jotenkin on hakusassa tämän level-systeemin kanssa, koska mä en saa mistään XP:tä. Ja mä tiedän, että vähän pelitarkoitus on olla, ettei tapaa mitään, mutta mä oletan, että mun pitää tappaa saadakseen voimaa. Mutta... Niin. Elikkä hetkinen, se reitti menee... Voi perkele. Noni compliment. Mulla olisi varmaan riittää se yksikin
komplimentti. Aha, vahingossa Flea. Joistikki on vähän turhan hellä tuon sun. Eli tästä noin, tuosta, hops, meni vähän sivuun. Eli alas, 2 oikea, ylös, laatan kohdalle, alas, oikea, ylös, joo. Joo, eli pitää compliment kerran ja sitten mä voin spare. Noin. Ei edes kuole. Kultaa mä saan, mutta expaa en. Noin. Heräs tässä. Joo, väärä kohta. Mä kävelen leherille. Fuck you guys. Mikä Molsmal. Flirtataan. What a meaningful conversation. Joo, mutta tähän kohtaan mä sanoisin, että lopetetaan tältä erää tämä peli ja sitten seuraavahan episodiin vähän lisää tätä. Tuli vähän pitempi episodi, kun mä unohdin katsoa vähän kuinka kauan tässä on mennyt. Joten kiitoksia, että katsoitte ja tervetuloa seuraavaan kertaan. Moi moi!